defines who you are. Let's see if a hero or a menace will crawl from the dark. Okei, hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran ne Macy's Spider-Man kakkosapari ja miksi? Miksi? Tää taas pyörii nimittäin niin huonoksi, ettei mitään järkeä. Mitä järkeä? Mutta kokeillaan selvitä sen kanssa. Joten nyt me oh my god, tää jumitui tähän. Okei, okay, no, alright, wow. Okei, okay, kokeillaan selvitänyt tää missioni yritetään nyt tehdä tällä, mutta voi pojat, tää taas niinku, what the fuck. Tää taas johtuu siitä, että mä aloitin nauhoituksen ja tästä väärän aika, au. Missä? Siellä! Where the hell? You're all tricks. Siinä! You will go dead! Ai vitsi, tää on tää framerate kyllä ihan kauhea! Ja mun pitää näyttää suojella tätä ja nyt se on jo puolessa välissä mitkä HP:tä. What the fuck? To explode. Gotta try to neutralize him. What the fuck? Ah! Booyah! Dumped it! What the fuck? Miten se vaan ties tosta yhtäkkiä, että okei, no niin, siellä on pommi. Ei mun pitää tätä tehdä koko ajan. Voi pojat. Better up there than down here. Tää on joskus tää mission niin hauska, että mä en tiedä. Ei sinne! You stupid motherfucker! Go this way! Spider-Man! You're drunk. Yeah. Okei. Hei, te ette saa nyt tätä. Nope! Au! Come on! Au! Hey, you bitch! Älä sä ammu sillä haulikolla, sä voit satuttaa jonkun sillä. Ai, mitä tää flashbangin efekti on kyllä ihan hirvee. Ai, uli. Mitä tää on luvan sun? Hei, voit sä vähän tää tota paisit sä? There! Boom! Miten kauassa vielä ajelet, saakeli? Minne sä nyt menit? Can you at least say some fun bad guy car bombs? If they go off here, it'll be a disaster. What the fuck? Mitä? Ah! Come on, nyt me siihen! Tuolla on pommi. Ei sinne! Ei! Vaan tuo! Tuo auto tuossa, tuo! Mene! Okei, mä sain sen, vaikka se oli niinku... Okei, whatever. Aaaa, tää on ihan liian hektistä tää. What the... You son of a bitch! Mene siitä, liiku. Saakeli trukki, kun tuli eteen, niinku... Ah! Mene siihen kyytiin, kiitos! Ah! Joka tää vois loppua? Tää missioni alkaa käymään vähän tylsäksi. Okei. Okay. Did I do it? Whoa! Varohan sun omia poliisiautoja, hullu ajaja. Talk to the lady who called. She still swears she saw Spider-Man breaking in. But that place is locked up tight. No alarm
tripped. Copy that. Bless your black cat. Your man. Black cat. King Museum. That's not far. Might as well check it out. My reputation's bad enough without getting blamed for pilfering Picassos. Alright, eli seuraava paikka mennään, joten tää väli tässä, kun mä lentelen tässä, niin no joo, voitte kai työttää kahtoa, onneksi toi ei ole sen verran kaukanakaan. Niin mä kerkeen sinne suhteellisen nopeasti. Myös auttaisi, että mä oon saanut kaikki näihin mun webslingailuabilityihin, niinku tuon, niinku ne kaikki upgradeit, niin tää hoituu paljon nopeemmin. Näin, pöks! Okei, okay, what? Okei, okay, enter museum. Let's go! Ja nyt näyttävästi tullaan taistelemaan häntä vastaan, joka tässä ruudulla näkyy. Neititissi näkyvä. Mä keksinyt... Mä yritin keksiä jotain hauskaa, niinku, hauskan niinku lempinyt, mutta... Hands off! Stick to the plan! We're waiting for the spider. You set off an alarm and bring the cops. No amount of money's gonna save you from the kingpin. Kuka ei puhu tuolla tavalla, vittu. Helta kättä. Ei edes mitkään vittu tommoset gangsterit puhu tuolla, eikä liikaa. You're setting a trap for me with idiots like this? Not gonna happen. Okei. Okay. Onko tää stealth-sektioni? Better take out the cameras, or the cops will blame this all on me. Okay, let's see what I can do before they figure out I'm here. Okei, okay, tää on stealth-sektioni. Onno! Ei pitänyt tuota äkkiä takaisin. By the way, mä aina oon kyseenalaistanut sen, että miten nää... Why do they have to be a museum? Museums are lame. I feel like I'm back in school. They had field trips in reform school? Yeah, shut your mouth and do your mitä täällä oli muuten lisää noita? The lady says museum, we go to the museum. Okei, okay, tuolla on toi. That's to steal in museums. Great. I think I know who's about to cross my path. Huh? What's that? Oh my. Fancy tricks, time to fight like men. Don't mind me. Don't mind me, ow. I see him. Ah. Got the spider. Ah. Etkä nää mitään. Hey, bald, ain't you? Why do we have to fight the spider? Kingpin's got people more, you know, in his weight class. Hey, Kingpin's got a plan, and he ain't let us down yet. You want to start criticizing? Go ahead. It's your fuel. Yeah, he's right here. What the fuck? Bruno. Mistä se noin nopeasti näki minut? Please. Minä restarttaan tämän missioni. Tuo meni ihan päin pöllyä. En minä semmoista halua, että se menee päin pöllyä. Se ei enää kahtunut siihen yhteen suuntaan, saakeli. Skip, please. Kiitos. Better take out the cameras, or the cops will blame this all on me. Let's see what I can do before they figure out I'm here. Alright, ja sit menen tonne. Otetaan. Why do they have to be a museum? Museums are lame. I feel like I'm back in school. They okay. Feel fuck! Fuck school. You! Fuck you! Yeah, shut your mouth and do your job. The fuck lady you. Says museum, we go to the museum. What's to steal in museums? Great. I think I know who's about to cross my path. Kukahan mun nyt kannattais ekana tästä ottaa? Mä en nyt oikein... Okei, tuo ensinnäkin. What I'm about to do to these crooks is unsuitable for some audiences. Tossa on yks. Tulee sää näitä portaita pitkin. Sekä pysyt vaan siinä. Onneksi ne ei tajua mitään, onneksi ne on täys idiootteja. Näin, yks on otettu. Entäs toi tyyppi tuolla? Näkeeks kukaan muu, jos mä otan sut ihan... Aha, tossa on tommonen, ota hetki. Huh?
Fuck! Mä en nyt yhtä hallita tätä selttaamista, mutta whatever. I'm not anywhere! Ette ikinä löydä minua. You will never find me. Niin mä oon aina muuten kyselmästä, mä en muistakseen vetänyt tota mun sanomista loppu, että nekö ei näkis tän näin kirkkaan värisellä pukusta olevaa Spider-Mania niinku olenkaan. Hei, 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 dude. Hihi! Helme! Felicia, why am I not surprised? By the way, mä haluaisin nyt kyseenalaista tässä pelissä yhden ison pointin, mitä mä en ole nähnyt vielä ollenkaan, plus mitä ei ole edes mainittu koko pelin aikana. Missä on Gwen Stacy? Eiks hänen pitäisi olla se Petteri niinku, you know, niinku se, joka, what, niinku, joka tykkää Petteristä ja rakastaa, ja hänen pitäisi olla hänen mielityttynsä, ja minusta hänen pitäisi olla myös tässä pelissä. I'll take that. Joten... A little privacy, please. Okei, mitenkäs mä nyt saisin nää hoidelta? Näitä kahta on kyllä ihan hirveen moni tässä keskellä. Missä vaiheessa ne erottautuu? Toi kääntyy tonne, toi menee tonne. Tää hoidan tästä näin. I expected better from you, Felicia. Sit menee takaisin. Tom! Ja sit se on SUT! BOOM! I mean, yeah, I meant work with me. You know, take down bad guys instead of being one. It's my nature to break the rules, Spider. You should try it sometime. You might like getting a little naughty. We got a guy down! But working for the Kingpin, Felicia? Organized crime? You're better than that. You have no idea. Come on, keep it! Et sä osaa kiivetä tätä pitkin, koska se on tommonen... tommonen aaltoileva juttu. Okei, okay, whatever. Okei, okay, missäs täällä? Tuolla on vihollisia. Missä täällä on vihollisia? Tuolla on pari tyyppiä. Mitenkö mä pääsin, koska ne kahtoo koko ajan ylöspäin, niin en mä voi niinku yllätäpäin tulla niitä vastaan. Toi näköjään, what the fuck? Dude? Onks sul kaikki ok? Dude. Dude. Dude! Dude! Okei. No, annetaan sen nyt tota, tehdä tollasia omia juttuja tuossa ihan rauhassa. Ja sinä, pop! You're dead! Nighty-night! Alright, sitten katsotaas tuo... Kato, toi jätkä lähti jopa liikkeelle, Jätkä lähti jopa liikkeelle. Mutta viitti, että kävelee tosi hauskasti. Näettekö? Miten hauskasti kävelee? No nyt se kävelee oikein suuntaan. Se niinku, kun se kahtoko ihan samaa suuntaan, kun se kävelee, se näytti vähän tyhmälle. It looked a bit funny. Mä haluun ton tosta! Miten mä saan sen? Who can resist that? Noin. Okei, mulla on enää 4 tyyppiä jäljellä ja kaikki on tulla alempana. Alright, let's go there! Ei tuota nappia. Kukaan ei tuu tätä kautta. Ei. Alright. Can I take you? Perfect. I took your tooth, but don't worry. This ain't right. We weren't supposed to fight the spider alone. You were supposed to help us, lady. Let that be a lesson to you fellas. Nope. A woman just because you like the way she fills out a cat suit? You'll be disappointed every time. Ja seuraava on tuossa kakkoskerroksessa, joka on oikein helppoa meille. I want to do the right thing.
but your track record isn't great. Ah! Miten sä näki minut? Olinko mä mukaan liian kirkasvärinen sulle? Häh? Ah, whatever. Whatever! I just go this way then. Because fuck you. Okei, tää on huono idea. Did your mom tell you you could be anything you want? Cause she was wrong. Boom, pop, pop, pop. Onneksi nää ei osaa ampua niinku ei yhtään. Down and down! Vihdoinkin, ja siihen meni aivan liian pitkään. Should I have served my time like a good little girl? Get out when I'm old and wrinkly? I don't think so. You're saying the Kingpin got you out of jail? How much power does this guy have? That's what it's all about, isn't it? Power. His, yours, and mine. Alright. Really? Woo! Again? They say bad guys don't think no, they're no, themselves no. as bad guys, but come on, you must know. I've learned a thing or two. Okay. I bet you were the worst hide-and-seek player ever. I know where you are. Ota hetki, mä juoksen sinne. Pop! Mitä vittua sulla tapahtuu? I learned a valuable lesson today. Kicking bad guys in the face is fun. Okay, we dust it. Oh! Ow. Come on! You bitch! I like watching you come into a room, but I like watching you leave even better. Oh, really? Well, hello there! Onko sulla vähän tylsä? Pop! Se oli nätti kuva, oikein loistava. Huiipu! Au. Pup! Ai, mitä? I'm going away now! Thank you, thank you. What the fuck? No! Sankeli teleporttava tissipää. I don't like it. No kokeillaan nyt tämä sankeli hoidettua tässä episodissa. Yeah! Otetaan heti lyömällä, se on turpaa. Noniin. Pop! Hey, pay attention! I'm not gonna do this again for your benefit. Pop, pop, pop! I know I'm playing hard to get, but I'm worth it. Miten sä seisot ilmassa? Oh. Et, mä en osaa käyttää kamera mun hyödyks, Felicia. Nope. What the fuck? Come on. Miten se... Tossa on mitään järkeä, miten se teleporttailee tolleen vitiä. Just what I want. I know I'm being fresh, but when you dress like that, what do you expect? Leave it shut! Mä olen aikuinen. Huomattiko te? Oho, en tiedä toista ottaa. Pop! Pop! Moving really slowly? Is this like some sort of mime thing? Oh! Come on! Nyt mä saan sut! I can do it! Come on! Yeah! Yeah! Now I'm starting to think you're not really trying. Oota, mä tähtäilen itteni, näin.
Tuo on hauska tuo ragdoll-efekti, kun sä aina niinku lentää tolleen. This one time I fought somebody who was a real loser, and they were still better than you. Pop! Ja nyt se on siinä! Nyt! Yeah! Come on! You're so cute when you're confused. Pop! Yeah! Oliks tää vähän overkilli? Ja miten me yhtäkkiä ollaan tässä? Kun on teleporttas, myykin sanotaan, että teleportta näköjään. I was transferred to Ravencroft. The Kingpin came to see me. Just to be clear, we're talking about Wilson Fisk. Yes. He said he knew I was after power and he could give it to me. You'd owe him. That's how it always works, isn't it? The doctors did experiments. They called it DNA crafting or crisscrossing. Cross-species genetics? You've seen what can happen. Why would you do that to yourself? Boy, you are thick. I did it for you, so I'd be like you, so we could be together. But then the Kingpin ordered me to kill you. Tämä on joka saakeli Spider-Man pelissä, tämä Black Catin ja Spider-Manin niinku yhteneväisyys sille, että minä haluan olla sun kanssa ja olla samalla niin kuin sinä, don't mutta... Don't say anything. Missä on Gwen Stacy? I'm not interested in your face. Missä on Gwen Stacy? I can get you help. Witness protection. A new life, safe from the Kingpin. And maybe someday we can get to know each other like normal people. I don't want to be normal people. Run away with me. We'll go somewhere exotic. With our power, we can live like royalty. Adventure, excitement, romance. And that sounds terrible to you. No, but I've got... responsibilities. Mainitse edes Gwen Stacy, herra jumala. I've always done fine with a target on my back. I can't just let you go. Fisk owns too many cops. If I'm in custody, I'm as good as dead. You can't do that to me any more than I can do it to you. You ever decide you want some fun in your life? Look me up. Felicia, wait. Okay. My ally, my enemy. Eli tässä pelissä todennäköisesti ei tule olemaan ollenkaan Gwen Stacyä missään vaiheessa. Alright! Whatever! It all makes sense. Fisk becomes the Kingpin by eliminating all his rivals with his anti-crime task force. And the public thanks him for it. He writes a few big checks and everyone looks the other way. But it's not just the task force. I've been taking his enemies down too. And the one who's been pointing me toward them is Kraven. I can't let him get away with this. I need to know more, inside information on Fisk. And I've got an old friend who can get it. Okay, kiitos. Joten jätetään tää jakso taas tähän. Kiitoksia taas kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painakaa sitä tykkänäppiä siellä alhaalla. Arvostan sitä todella, jos sen teette. Ja jakakaa tätä videota. Kaverille tuttaville ja ihan kelle vaan. Ja muistakaa myös tilata mun kanavalle, että teette, kun mä tulee uusia videoita. Nähdään taas ensi kerran, se on moi moi!